No niin, nyt ei enää väläkätä nuo valot. Anteeksi, en tuota äly. Oh yeah. Pitää jo pikkuhiljaa ulostautua tuolta korsusta. Kun pari päivää ollut tuota sairaana tuossa. En tulla kahtumatta, kuinka täällä on syksy pitkälle. Oli vähän meininki, jos mä kokkelisin tuota Audia sovitella tänne talliin. Täällä on minun telekkari. Telekkarin pahaavit on. Annapa tuon vepaasto öhisemään. Että se tuota pelittelee varmasti. Mennään laturin, tuskin sinne tuossa akussa on virtaista. Polttoainettakin on. Ja mullahan täällä on kaapelit on valmiina. Start heating. -6 astetta näyttää mukava. Ei tuo kyllä pidä paikka. Täpä tuosta nakella noita romppeita tuonne. Niin, minä panen tämän kameralaaseen. Toiselle puolelle, mutta sillä ei ole enää mitään, kun ei tuota ole valoja enää täällä, kun ne on tuossa. Kaikki on täällä konehallin puolella. Mikähän mulla tässä oli kiinni? Mahtoi joku lamppu olla kerran kiinni. Kelekkaa rassasi. Tässä melkein no tyhjät pullotkin viijat tuota. Minne minä panen? Joulukuusen jalaka, joo, ottaa tänne tallin katolle. Kelekkaa rassasi, niin oli tuossa joulukuusen jalassa kiinni. Oli valtava televisiolaatikko. Tämä on ihan semmonen oikean kokoinen televisio. Ostin, en minä tiedä, onko minä kertonut edes tuota koko tarinaa, kun minä kävin silloin sen ammattipätevyyskortin tuolta. Kemistä hakemassa silloin. Niin. Torniosta kävi sitten Gigantista hakkeen näppäimistä ja tämä se pitää panna ulos. Ei tuu kärry. Gigantista kävin näppäimistä ja tuon mitähän minä muuta kävin sieltä hakkeen. Pannaanpa tuo tanko. Niin siinä televisiota sitten kahteli ja siinä oli 6-5 Samsungi oli 1399 ja minä sitten googletteli kotiin lähi ajelle, mutta en minä ala ostamaan nyt. Se kovasti se olisi halunnut myyä niin aina kun mennään tuonne Giganttiin, niin nehän melkein jo kanhaa varastosta lähtevät hakemaan, kun menet hintaa kyselle. Niin. Valehtelin minä, että en minä, että pitää emänältä kysyä lupaa. Toi tämmösiä investointeja tehdä ilman lupaa. Niin. Sitten rupesin googlettelemaan televisiohintoja, kun mulla on tosiaan tuo vanha televisio on värkännyt. Se lähtee aina itsestään päälle vinkui uluisee. Kotiin läheisillä ajelemaan sitten ja no panna roskiin nuo putelit. Niin. Kotiin lähi ajelemaan, niin googlettelin ja televisiota, että minkä hinta siellä on. No ensimmäisenä tuli Gigantin mainos sitten.
Helgikanti, siis Ruotsin puolelta. Se on Samsung 75 tuuma. UHD 4K. Mitä siinä kaikkea HIV, APS, EPS oli niitä toimintoja. Ja näyttää, no en tiedä, 9990 ruunua oli hinta. Se oli Suomessakin sitten tullut. Oli kuulemma tarjouksessa ollut. Niin. 890. Mikähän tämä on? Minä tänään en ota. Se on kuitenkin 10 tonnin televisio. Oikea hintahan oli 15 990 ruunun. Se oli niinku 6000 ruunun tarjouksessa. Minähän silloin perjantai-ilta sitten, lauantaita vasten yön, kaksi kertaa kävin sammuttamassa sen televisio, vanhan televisio. Aamukahvia joi. Näyttää, nyt minä katon, että vieläkö se on tuota. Se 9 tonnin televisio siellä. No aiotaan kyllä ottaa tämä kynnyslankku pois tuosta. Että vieläkö se on se televisio siellä. Tai onko, jos on tarjouksessa ja jos se on Luuleossa, niin minä lähden hakemaan. Tää löytyy Luulean Gigantista. No sehän oli siellä. Siinä saman tien sitten ostin sen ja laitoin siihen tuu noutamaan sen siltä Uuthamptonista. Elikkä mistä se haetaan tavarat tuot, ostetaan etukäteen. Niin. Luuleo ajelin tosi. Ei mitään puhetta tuo laatikon kanssa auto. Se toi se äijä sillä kärryllä sieltä varastosta. Televisio, minä, että Sanna on jotain, että Niin se äijä, että missä sulla aate, minkälainen aate. Mä, että no tuolla se seisoo tuossa, tuo harmaa aali. Se, että ei maha sopia kyytti. Niin se sanoo yksi asiakaskin siinä. Ei taida onnistu. Ei onnistu laa. Teikö se Eino Krönikin teillä päin laalan, että ei onnistu. Mä, että niinhän se laali. Ei kyllä se meni sitten, kun laatikosta otin. Minkä kokoinen se tuo täkkipultti? Onko se 14 vai 15? 13 vai 14? Mulla oli tuo kelekka varten tuo vaneeri. Eikö ruohonleikkuri varten tuo vaneeri tässä? Kynnyksessä. Niin ei se minä sitten tuota purin laatikosta pois. Se meni just sopi. Ei tuota A4 Audi, niin 7.5 isompaa kannata lakkaa haaveilemaan kyytti vuon sesonnon kokemuksista. Kuusviitonen muistaakseni meni tuota laatikon kanssa kyytti, se oli sen verran pieni. Minähän mittasin sen. Eihän se pitänyt tämä. Siis minähän katsoin, sillähän näkyy tievot tuolla. Ai sakeli, kun puhaltaa mukavan lämmin. Niin, minähän kahtoon tievot. Pakkauksen tievot, nehän näkyy siellä spekseissä. Niin mittasin, että no menneehän se auton kyytti. Likimainkka. En tiedä mikä siinä. Oli, että se oli väärin ilmoitettu. Tuohon on tuo lumilingon perkele. Se saapi kyllä talve olla mahtaa ulkona, minä luulen. No tämä tänne. Nakataan tuosta tyylikkästi. Niin, viiä noita sartteerata mulla on tölökkipussit läpi. Ne on 3 vuotta täällä lojunut.
Nyt tuli meidän kylälle se... Se. Pullonpalaa tuossa automaatti, ettei tarvitse kaataa sinne, niin se laskee sitten. No se meni se roskapussi mulla nyt äsken. Mulla pitää tähän melkein, minä nyt tuolta siirrän tätä mursketta vähän sinne. Että saa matalimmaksi tätä lattiota, niin siirrän tänne ja... Otanko minä tämän helvettiin tämän langun? Pitäis olla moottori saa. Eiku, onko se tuonne alle asti? Onko se tuossa päässä? Minä tiiä, se ottaa tuo Audi kiinni tuohon kynnyksiin. Minä pekän lapiohakki. Ja minä jätin viime viikon perjantaina, niin tosiaan talousta tarjouks. En oo vissi sitäkään muista. Saa pikaa lämittää tällä lumilla. En tästä paljon tarvitse saa. Sehän riittää. Talosta jätin tarjouksen, vai ei se ole siinä. Meklarista kuulunut mitta siinä on. 4 auto autotalli. Tää on semmonen sellainen kuin konehalli. Pitäis olla niin korkea, että tuota... Soppii pilarinosturi sinne. Pilarinosturi, niin pystyis vähän harrastelemaan. Tehdäänpä siihen vähän... maansiirtotöitä. Joo, ja verkkokauppa on tosiaan aukastun. Sieltä voi tilata kampetta. Pipoja on huonosti siellä tarjolla, mutta niin muuta kampettakin on. Käykään tilailemassa. Ei ole mikään minun itse tekemä tosiaan se verkkokauppa, että ei tarvitse pelätä. Se on ihan Euroopan laajuinen vaateketju, mikä tää tukku, vaatetukku painatus. Parikymmentä miljoonaa vaatetta, kun ne oli painu. Sieltähän minä olen tilannut koko ajan. Näitä kamppeja. Tehdäänpä siihen vähän semmoista luiskaa. Otetaan täältä, missä liikutaan, niin pois tuota materiaali. Ja se heti vaikuttaa, kun tuosta otti pari 3 senttiä pois. Joo, tällä he tosiaan talot on hinnan kirossa. Tuo kyllä 55 vuonna rakennettu tuota. Se on niin rintamamiestalo. Rintamamiestalo on. Tää saman tyylin, ei täällä ole rintamamiehiä. Tää rintamamiestalo tyylinen talo. Ja tosiaan iso konehalli siinä. Se oli niinkö tarjouksia. Tarjouksia otetaan vastaan. Pyynti oli 375 000 ruunua, eli noin 35 000 euroa. 1704 oli tonttivat. Arkahan se, joka ei puolta tarvii. No ei nyt ihan niinkään, vähän. Sanotaan, että reilusti alle 300 minä sitä tarjoan. Sillä siitä ei varmaan ole kuulunutkaan. Tää vähän levitellä tätä lemittää nauloja ja muuta.
Joo. Heti tuli paljon tilavempi tästä kun ottaa. Pikkukerroksen pohon. Pannaan tuohon. Se minä mittasin viime syksynä, niin se taisi olla niin, että se pitää toinen peili. Toinen peili piti kääntää, että se sopii. Kynnyksessä ainakin on naula. Noin pitää ottaa pohon. Missä se on meidän sukukalle, perhekalle, jos voi saada. Lähteekö ne? Ei tajalle. Oli hyvä sisään. No. Onko se kivi tuolla alla? No, lyhyen mutkalle. Oliko tässä vielä? Ei ole. Niin tuo linkohan se pitää vielä pihalle hallin. Voisi melkein sitten koklata tuota ahtoa. Laitanpa ahon. No. Nyt se. Kylmä vissiin batteria. Vähän aikaa piti kouraa silmässä. Sehän lämmäsi. Oho! Joo, kun mulla pitää tuota... saada sopeutettua tuota tämä vaihelaatikko. Ei tämä maha sopii perkele. Menneekö? No, starttapa. Ei ollut turvavyö paikalla, niin se sammuttaa. Auka se on. Sappiihan se sinne. Ehkä. Ehkä soppi. Ehkä ei. Nää on kylkilinja sisäpuolella nuo peilin. Nää pitäis silloin mennä. Kopastamaan. Panna parkit päälle ja panna mä tuon vänkärin turvavyö. Miksi se tuo liikkuu, tuo lankku? Mikä siellä on? Mikä siellä on? Jaa, se vissiin tuo lankunpalainen otti. Pitääkö ne kirveellä väistää lovitu, niin saapi peilit levällä aina.
Vieläkin se ottaa pohjasta kiinni. Otti. Oi. Sammutetaan. Joo, kun se on patilla tuo kynnys. Kyllä se pitää tuolla ottaa helvettiin. Saisinkohan minä tuu repiimellä, kun mulla ei mitään kankeja eikä mitään otta. Vittu, en ole kuin ottaa tässä. Tää ei se mitään nestejälkiä jää nyt. No, nyt se ainakin sopii. Tai että ei ota kiinnittu. Näkki kun mulla rekkamiehen selkä. Hekka-autokuski. Ei hirveästi tarvitse tehdä näkkiä, alkaa heti. Higoiluttama. Take two. Oletamme tämän visukset. Niin kuin Kummelissa oli. Tamppa, Rauno Mäkynen ja mikä se oli. Ei sitä näe mittakaan. Eikä sitä näe kyllä nyttenkään. Vielä vähemmin. Mitä olisi? Joko... Oho! Jarrukko se ääni. Elää huoli. Sehän sopii. Huhuu. Sehän vielä konepeltihin saattaa nousta tuosta, kun katkaisee tämä. Pirusen väläpättää näkyy nuo valot mun mahoilla. No niin, nyt ei enää väläkätä nuo valot. Anteeksi, en tuota älyn. Olen pahoilla. Ei tämä nyt niin... Eikä tämä ihan normaali autotalli. Ovi melkein sopii kokonaan aukeamaan, kun nämä pahvit vie pitäisi tämän pois. Pirun, että se on haitalla tämä. Saapi tuota... Kyllä siinä tässä niinku konehuoneen puolella tekee hommia, kun tuota... Ja ehkä sivullakin tuossa tarve vaatii. Menee ovetkin nyt kiinni niinku pitääkin. Aikaisemmin se kynnys oli vääntynyt. Joo. Nyt menee ovetkin. Tää melkein tuonne oven alareunaan laittaa sitten, jotta että se ei viima käy sieltä. Sehän pitää paremmin tuota lämpöä pöhöttimellä. Joo, ei se peilit levällä, ei jos mennyt.
Joo, kyllä se sitten tänne mahtuu. Tuo on tuo ovi on vaan liian kappa. Se ei kyllä iso homma, ei jos leventää tuo. Kolmekymmentä senttiä tuosta. Leventää löpi tuota. Pyssyykö on siinä varmaan on näitä niitä palakkia, että katsoppa kun on saatana ruuvi tuolla, ettei toi tipahtu. Tuohon pannee palakin pystyyn ja sahalla vaan raakasti, moottorisahalla raakasti vetää se tuosta. Tekee semmosen pikakorin jakso, vaan kyllähän tämä tänne nyt sopii tälle. Kun vähän kikkaili. Soppiiko konttikaan mitenkään? Ahke, soppiihan. Vielä on televisio osia tähän. Tämmönen kuplamuovi. No vielä minun kohtalokkaan Riikan reissun kamppetkin täällä, kun minä lueskentelin Aatoliiton ohjeita, niin piti olla kelti huomioon liivit ja ensiapupakkaan mukaan aasi. Ja pitikö se sammutin niin olla, niin nostin nuo vai se kuulemma tarvi olla, jos on muun maalainen aaton. Niin nyt mulla tässä oli tosiaan tarkoitus siihen tuli vikakoodi tuohon vaihelaatikolle. Elikkä vaihtaa jotenkin ouosti. Niin. Ajattelin, että mä otan akun kengän irti puoleksi tunniksi, että se nollaa tuon TCM. Ei kehtaa alkaa niitä. Kytkytin ja kaasu- ja virta-avaa-systeemeitä tuossa. No. Niitä alkaa virittelemään, niin mä käytän akun kengän irti. Suopi olla täällä tallissa tämä kosulla. Ja oli vähän tarkoitus, että jos minä tuota. Yksi purkki jää tänne. Vein noita. Tuossahan on iso jätessäkin. Vein noita. Puolitoista jätessäkkiä noita tölökkejä viime viikon loppuna, kun se oli. Olipa nätti homma. Sitä näitä kerättyy näitä pulloja. Loppuu tilaa. Sen näköinen flanelipaat, että saapin jäädä rasvarätiksi. Meistä kyllä on rasvaa, mutta onpa rasvarätti aina. Seuraava tavoite on ostaa rasvarätti. Televisiosingelit on täällä. Pannaan vaan sinne tuttuun paikkaan. Takaisin. Tämä on hyvä. Tämä on kyllä hyvä. Pirun on nuo avaimet täällä levällä. Mitä tällä muuta? Mikä tämä tunkin vei? Pannaanpa sekin tuonne, kun kerran aukastaan.
takaranttiin, kun se lähti siitä niinkin tämmösen. Ei tarvitsi porukkaa koko. Niin se lähti tämäkin vielä kehitys. Ei tarvit tuossa keskellä pihaa olla. Tuo on huomassa. Omassa autokorjaamossa touhuta. Siinähän se on akkuluon. Pitääkö ne vielä ottaa tuosta perkelettu? Kehikko pois, sehän ei tämä. Onko se irtonainen suoja tässä? Miten se? Oliko se tuossa akun? No. Ei, kyllähän se on perkele irrotettava. Joo, ei tarvi kummosesti liikehtiä. Mistä se on kiinni tuo kuseilla? Nousisiko tuo perkele matkassa, jos tuota. Käyttää vaan irti. Tietenkin se tuo iso pakki. Tietenkin väärinpäin. Ei ollut niin tuosta ja olisiko se skybä? Oishan se. Avain on väärin. Vääntäjä on väärin. Ikkuna on auki. Otetaanpa avaa, mutta eihän se tota... Sehän eikö se vasta silloin olla hällyttimet huutamaan, kun... Laittaa virtoja takaisin. Eikö se niin? Oho! Minkä minä laitan sinne väliin? Pitääkö ne vannattua? Vääntäjä siinähän on kumia. Siinäpähän olokko. Paljonko se tiukuu? 20 yli 12. Joo. Nyt se saapi siinä olla melkein. Tänne tuosta on vielä paperittu. Onko tässä semmoista, mitkä lähtee tuulen mukaan? Tuossa lähtee tuosta tuu. Niin jos tuota... Tuut. Leikkasko nurmikko? Mitä hän teki? Vai mitä hän teki? On tämä kyllä niin märkä, että ei maha tulla mitään. Piru, kun se on pakkasella yöllä, niin se on niin paksussa kuurassa, että eihän se enää kuivu. Se ei täältäkään kuivu ennen. Niin on aurinko paistanut. Minä otin tuosta tosiaan tuon läpään pois, että se oli aina tukossa, kun vähän kosti tätä heinää. Joo, minä tosiaan viritin tätä optimoon tuossa. Tuolla näkkii tuo pikkuinen peltilepare tuolla. Minä en näkki, missä välissä se näkkii. Meisselillä väänsi sen. Se on niinku nyt on niinku vakioasennus. Pikkusen vääntää vipua sivulle. Ai kauhea, 25% heti tehollisessa.
Sillä rupesi märkäheinikko lentämään. Ei sillä koko aikaa pysty se kuumeni niin saatana äkkiä. No aina no rännit pitäis perkele puhista, niin parvekkeelta ainakin. Kun se tiputtaa aina tuohon parvekkeen, siinä on pelti tuossa parvekkeella. Semmonen kolina kuuluu pirttiin. Mä en tiedä, miksi sitä ei oo tuota... joka on tuo asentanut tuo IVT-pumpun tuohon. Miksi sille ei oo suoria sähköjä vedetty tuota... Tuolta. Sähkökeskuksista. Siellähän on mulla tuolla, niin jatkoroikalla pitää vettää virta tuonne. Minä en tiedä, miksi sitä ei ole vejetty, koska kun se olisi niin helppo tuolta vettää tuolta seinää pitkin tuosta alas ja noin ja tästä kamariikkunaa kohdalta alas ja tuosta reikä, niin siitä kun vettää suoraan vain tuolla, niin se on sähköpääkeskuksella. Ei jos paljosta kiinni enää, niin se toimisi niin kuin pitääkin. Komiasti on lehteä pihassa. Kuinka nämä märkkiä, ne ei maha lähteä tuolle, jos tulla. Talakkarilla ajelisi niitä vähemmäksi. Tämä on melkein kokkeli. Ei mitä se nyt on muutakaan kuin auto. Auto on virrattoman. Niitä vielä on vähän sen tuossa jäljellä, mutta vähemmäksi kuitenkin. Oliko mulla pensa? Viimeksi hörsäsi melkoisesti pennissä, kun täällä on sillä varttitankki. Öljyt on vieläkin vaihtamatta. Katsotaan ensi kesänä sekin on. Pitääkö se tehdä ennen testiä? Ei, kyllähän minä laitan sen. Laitan sen suoraan perille. No. Missä se on? Nää on tuo kippivipu tuohon penkin. Itse tämä on oma suunnittelema homma. Aina riesana. Se on nätti tuossa, se saapi koko ajan olla selkän ajan ympäri. No. Tämä on vähän pöliä. Minä tiedän, miksi se tämmönen on tämä koukku. Minä en jostain mikään alumiiniputki, tämä on hallilla, sahasin tuommoisen pätkä, että se ei tuota hölökkä sitten. No. Sokka on ollut kaksi kesää hukassa, ollut tarkoitus ostaa se, mutta ei ole muista. No naulahan siihen tietenkin vuosi laittaa. Katsotaanpa, kerääkö se mitään. Annapa noin, niin ei tuota kaikki koko naapurusta näy.
ajohanskathan on mulla tuolla tallissa. Nämä taskut kiinni tänne. Ei tuota. No, omaisuus tipahpoon. Puhelista ei pysty taskussa pitää määrän ilometikkiä. Nähän hanskalo kerran. No. Näin tää. No. Mä sammutan tämän mikin, niin ei ota ääntä. No niin. Katastrofi numero 2, niin se olisi melkein ollut samaa pitää äänet päällä tuossa mikrofonissa, kun se oli silloin, minä joskus kesällä tein näitä ruohonleikkuriajeluvideoita, niin se oli niin valtava se ääni, että ei sitä jaksanut kuunnella, nehän tuntui, että ne kaiuttimet halakkeat. Tuli tuommoinen rohkea temppu sitten tehty, että sammutin mikrofoni. Olisi melkein pitänyt pitää äänet päällä. Siltikin minä puhuin siellä koko ajan. En minä tiedä miksi se, kun se näkyy koko ajan, että mulla on mikrofoni rinnassa, niin minä vain höpötin. Ja eikä käynyt edes mielessäkään, että minä sammutin sen. Mutta semmoista se on. Joo, se meni tosiaan se alaku. Alaku meni vähän Ota, minä panen tuon mikin nyt eri paikkaan, niin ei Annan tuohon limsapurukkiin sekin. Joo, se meni se alaku päin persettä ihan rehellisesti sanottuna, kun se on tuo LED-valo semmonen hankala lamppu näissä videoissa, jos sulla on FPS, eli frame per second, eli ruutua per sekunti, liian pienellä. Esimerkiksi mulla oli tuossa, niin se oli 30 freimiä oli se luku siinä kamerassa. Ja se pitää olla kuitenkin muistaakseni 60, se on se minimi, mutta minä olen nostanut sinne 100 freimiin sekunnissa sen freimiluvun, niin se ei silloin väläkytä ihan varmasti. Kun LED-valohan on semmoinen, että se joka sekunti, niin sehän, kuin monta kertaa se on. Minä joskus sitä netistä lukkin. Oliko se jätänyt kytkennöistä kiinni, niin 50-1000 kertaa sekunnissa syttyy ja sammuu. Siis se LED-valo. Niin siksi se tekee sen vilikutusään. Joo, siis sehän tuo lehen kerro mulla, niin se on ihan vain tämmöistä harrasteluhommaa. Siitä on niin moni nainen sanoo. Naiset varsin sanoo siitä, että tuolla ei ole mitään merkitystä tuolla tuollaisella keräämisellä, mutta no ei ehkä olekaan ihan mikään paras mahdollinen ja semmoinen, millä tulee 100% tulos verrattuna haravointiin, mutta mukavaahan tuo. Saapi ruohon leikkurilla ajella ympäri kartanoa vai. Ja helpollahan sinne pääsee. Mulle riittää se, että ne ei ole ihan kaikki tuossa nurmikolla nuo lehet, niin. Tuohan se pahin on, kun se jääpi tuo lehti tuohon nurmikon päälle, siinä kun lumi tulee sitten, niin se on keväällä sitten niin valtava
Sehän on melkein kuin lastulevy tuossa nurmen pinnassa tuo tallattu lehti, mitä oli tuollakin talon päässä, että se on ihan yhtenä mattona tuo lehti siellä, niin eihän se lähde mikään nurmikko kasvamaan sitä sen jälkeen. Siinä on mäkin lähden läjityspaikka tuommoinen naapurin tontin. Vastataan, siinä on vielä on muutama metri matkaa naapurin tonttiin. Siinä menee ojaa tuossa, mikä laskee tuonne Torniojokkeen. Sinne minä niitä on kippailu. Suu käypi koko ajan, vaikka mikki ei ole päällä. En muistanut edes, että ei ole sitä mikkiä päällä. Tämä on itse asiassa yhdessä vaiheessa minä hoksin sen, että mikki ei ole päällä. Että kuuluukohan ne äänet tuosta, kun tuosta kamerasta, kun se tuo ruohonleikkuri kääpi tuossa, mutta eipä se käännykään, kun se oli mulla katsottu mikrofonin vastaanoti oli paikallaan. Niin se ei silloin tallenna edes kamerakasta ääntä, niin siksi tämä on tämmöinen tämä video. Mutta mennään tälleen voice-coverina tämä ruohonleikkuri ajelupätkä tässä. Niin. Minä tosiaan tuon kärryn kävin hakkeen silloin, se oli ensimmäinen syksy silloin, kun minä assuin tuossa, eli siitä onko sitä 3. Minä nyt tulee niin vuodenvaihteen jälkeen 4 vuotta, eli 3 vuotta sitten. Niin 3 vuotta sitten syksyllä kävin hakkeen tuolta Rovaniemeltä tuon, mikä Jape Talkkari, se oli nimeltään tuo puuilosta, minä sen löysin. Minä kahtelin, on Kaaliksi, Haaparanta, Kemi, Tornio, ei löytynyt Luulajasta, en lähtenyt, tai en edes kahtanut, lähtenyt edes sieltä asti muutenkaan hakemaan sitä. Rovaniemeltä sitten soitin vielä puuilloa, että onko teillä tuommoista varastossa vielä. Minä ajattelin, kun näkyy varastosaldona, oliko ne joku 3-4 kappaletta noita. Niin, kato, ne renkaat ei pyörikkönyt, niin sillä, että tuommoiset kivikovat muovirenkaat, niin ne ei tahdo pyöriä, kun vähän liukasta on jo. Niin, soitin tosiaan sinne puuillomme, että nyt teillä näyttää saldo 3-4 kappaletta tuolle lehtikärrylle, että onko teillä sitä on heillä täällä. Mutta minä tuun hakemaan sieltä. Tuskin ne nyt reilun tunnin aikana ne 3-4 menee sieltä. Niin, kävi sitten Rovaniemeltä sen hakkeen. Sillä on sitten kesällä on aina kun vähän enempi iso ruoho päässyt venähtämään, josta on karreiksi asti jäänyt. Kesällä on ruohoa muutaman kerran sillä kerännyt ja sitten syksyllä lehtiä. Siinä on tosiaan mulla tuo narukippihan, se on kaikissa noissa mahtaa olla näissä tämmöisissä. Sinne työnnetään penkalta alas. Se on jotenkin semmoinen mukava, semmoinen. Minä olen aina sanonut kavereille, että kun olen kysynyt jotkut, että oletko ajellut ruohonleikkurilla, kun ne tietävät, että minä tykkään sitä hommasta, niin minä, että olen ajellut. Niin aina olen sanonut minä, että joillakin on terapiakoiria ja mitä kaikkea, kelloterapiaa ja maljaterapiaa sun muuta on, niin mulle on terapia se, että minä saan ruohonleikkurilla aijassa. Siinä pääsee niinkin irti kaikesta muusta stressistä. Ja se on kyllä ollut aina mukavaa touhua. En ole ikinä pistänyt hanttia, että kun pitänyt alkaa nurmikkoa leikkaamaan. Tässä ei kuitenkin ole niin mitään, se on 2004, kun se on tontti. Niin. On se käsi leikkurilla, niin en alakas leikkaamaan, siis työnnettävällä leikkurilla. Se oli ensimmäinen homma, kun minä tuohon muutin, niin kahtelin silloin tosiaan tuo ajettava ruohonleikkuri. Ja kahtelin semmoisia kunnostettuja ja muutaman piru oli niin kalliita, niin kunnostetu siitä. Ei mitään tolokkoa. Sitten tuosta meidän kylältä löysin tuosta Affes on se pienkonekorjaamo tuossa. Silloin myytävänä ruohonleikkureita, niin silloin tämä kupkanetti. Se oli 16 000, mitähän se oli hinta sillä. Siis ruunua tietenkin. Niin. Minä tuossa taitaa halaa. Kävin minä sitä muuta, olisikin Husqvarna, vaan mitä se myypi tuossa tuon Ypärin kaappa tuossa kylällä. Niin.
Eihän ne, nehän oli yli 30 000 ruunun. Minä, että en minä merkistä ala tyhjää maksamaan. Se on niinku Husqvarna ja Stiga, niin en niissä, mutta merkkihän niissä maksaa. Olen tuo mennyt 3 vuotta nyt, ettei ole mitään ongelmaa ollut tuossa leikkurissa. Ja puolen hintainen mitä on ollut. No no, tosiaan Huskut ja Stiilit, eikö nuo Stigat, niin... Tämähän on tämä kupkadeetti, niin sehän on tuota semmoisen kuin MTT, onko se niinkö joku tytäryhtiö, vai tekeekö se sitten se sama merkki, vaan sitten halapa merkkinä tätä kupkadeettia, mutta minun mielestä käypi samat varaosatkin. Sehän ei, se MTT-hän on taas sitten kovempi hintainen kampet tuota niinkö ostohinnalta. Vähän pehmyt runkonään tämä on kyllä tämä koneessa. Se on uudesta asti ollut semmoinen, että tuossa tässä kuvassa, kun tuolla koivikkojen takana ajaa tuolla koivikojen ojan välissä, niin koivujen juurien yli kun ajaa. Ja, no ihan sama missä, että se niin kuin, ristikkäistä renkaat on, niin kuin toinen on korkeammalla ja toinen alempana, niin konepelti aukeaa semmoisen. Mitähän minä uskolla saan varmaan joku 3 senttiä, 4 senttiä auki. Sen verran se vähän näyttää tuota runkkoa, mutta tuota, ei siinä aika kesällä ollut, kun minä kyleillään käytin sitä, niin ratkea meidän missään rungossa. Se on tuota kauhean limppari, kun meinaan röyhtää. Niin tuota, tässä melkein nyt talven aikana niin tallissa tuo nosta pukkien päälle kunnolla, tai pukkien päälle, kun lyvän nurin tuo leikkuri ja tuota, kahtoon nuo remmit sun muut, että missä kunnossa se on. Että, niin kuin nyt tehin tässä, kun aloin sillä ajamaan tässäkin videolla, niin se, tuota, se ei niin kuin oikein jaksanut. Ei niinku oikein jaksanut kulukea, se niinku luistamalla meni ja se sitten yhtäkkiä lähti vetämään kuin mieletön. Ja tuota, jääkiekko-ottelu menee tuolla taustalla, missä on kaukosäi, niin panna vähän pienemmälle tuoten etu. Meille tuli häviä tässä, minä itse asiassa tässä videolla myöhemmin puhunkin sitten niistä, niin meille tuli häviä nyt se, paljonkohan se oli. Tuli takkiin siinä hommassa. Katsotaanpa. Se oli itse asiassa taisi olla ensimmäinen häviä tälle kaudelle. HV71 Färjestad 6-3 hävisi vieras. No se vieras häviää nyt hyväksytään, sehän ei haittaa mitään. Joo, niin tässä jotta minä muistaakseni höpöytin. Tumperi hommasta silloin kun aikana kun aloin niin kuin työelämään silloin. 16-17 vuotina, mitä se on. Kuusamon lentokenttää rakennettiin silloin, tumperilla perrotettiin penkalle. Siitä höpöttelin jotta tässä vaiheessa. Hiipimellä meni, että nyt ei kestä niin kuin yhtään enempää mennä. Tuo vetävät renkaat on jo niin reunalla tuossa. Se mulla viime syksyn oli monta kertaa pystyssä tuolla, että yritin lähteä ajamaan. Niin. Se keula nousi vaan pystyyn, kun... tuota, no sehän tavallaan kytkihän siinä on tuossa tuo vasemmalla jalalla se poliin. Niin. Siitä lähdin vaan ajamaan sille. Muistan silloin. Mulla oli onneksi vielä... Silloin oli, tai minä otin sen pölyyn, että pitäisi olla melkein takaisin se päälle. Niin, eli se, että kun penkiltä nostan pois, niin se ei sammuu tuo leikkuri, mutta... Sillähän mulla ei ollut leikkuri käynnissä, niin, se pomppasi pystyyn, niin minähän lensin selälleen tuonne kärryn päälle. Otin sen pois sen varoa, tai joho otin irti siitä, kun se ihan yhtäkkiä aina sammui aina väliin. Minä en tiedä mikä siihen tuli, että menikö se sitten niin herkälle se, vaan oli rikkinäinen, vaan mikä siinä oli. Tai ei se mikä anturi ole, kun sehän on vaan ihan, siihen menee johot ja siinä on rauat. Rauat, että kun penkkiin istut, niin se painaa rauat yhteen, niin se kulkee virta läpi ja kun hyppät penkistä pois, niin se
irrottaako ne sitten ne rauvat, joten niin sillä se pelaa se homma, niin se sammuu sitten tuo leikkuri. Esimerkiksi tässä kohtaa, kun talon päässä, niin tuo aika jyrkkä tuo luiska tuossa, niin se semmoisessa sitten, kun nurmikkoa leikkaat, niin pyryssä kaattuu se leikkuri, niin mietipä sinne alarinteen puolelle, kun pyörähät, niin sinä ensimmäisenä itse oot maassa siellä ja leikkuri tulee päälle sitten, niin joo, niin se rummaa jälkää tulleessa, jos se itse pyörähät pahimmolleen kauas, sitä, että se leikkuri pyörähtää sitten täyden kierroksen ympäri, niin sehän silippoo melko rumat jäljet. Joo, kyllä se hyvin se kerää tuon loppupelissä, kun semmoista sopivan kuivaa lehteä on, niin se niin kuin tuossa näkyy, niin siinähän ihan selvästi on puhistanut. Tuossa kohtaa on, niin se on niin älyttömän märkää tuo lehti, kun se on käytännössä päivän varjossa tuossa. Siinä on tuossa tontilajalla niin korkeita, tuossa naapurin rajalla noita koivuja, onkohan, mitä hänen onkaan ne puut, semmoiset korkeat lehtipuut, niin ne varjostaa niin paljon nurkkaa tuosta. Että siinä taas muisteltiin lentokentä aikaisia hommia tosiaan. Niin se pysyy niin märkänä tuossa tuo nurkka. Nurkka, että ne ei kuivu tämmöisellä syysauringon paistella, eikä se kuivu kyllä muualtakaan juuri, mutta sinne minne se paistaa vähän enempää aurinko, niin ne kyllä pysyy sen verran kuivana, että ne täyttyy. Se on pirun painava tuo. Minä en tiedä, paljonko se painaa. Sitten varmaan 40 kiloa painaa tuo, kun se on täynnä noita märkiä lehtiä. Lakki on ainakin komi. Sitä minä taisin tässä muistakseni esitellä, joo. Full mössä, niin hienot kuule korvaläpäät ja menneekö sinne joku rautalanka tuossa lipassa, niin lipasat mihin muotoon vain, niin jos kiinnostaa tuommoinen, tuo on kyllä huvittava lakki, niin jos on kiinnostusta, niin minä voin melkein ottaa tuolta, niitä ei tuosta minun verkkokaupan kautta en nyt saa, mutta jos on kiinnostusta, niin laittakaa kommenttia tuohon, niin minä tiedän vähän niin kuin varata, voin tilata suunnilleen tarvittavan määrän noita. Ne ei mitään halapoja muistaakseni ollut, kun ne piti tilata, kun se piti, oliko se jonkun verkkokaupan kautta, niin 30 kappaletta, kun se oli se minimitilaus. Niin niille, mitähän niille jäi hintaa kappale? En muista. Minä yhden kappaleen itselle tilasin semmoisen punaisen. Se oli 199 ruunua muistaakseni plus postikulut. Johtaja on noita tilasi viime syksynä vuosi sitten, niin paha vilaatikollisen noita full mössiä. Nuo on semmosia kunnon äijälakkeja. Mutta laittakahan kommentteihin tuonne, että jos kiinnostaa tuommoinen lakki, niin minä saatan teetättää jos kohtuuhintainen setti löytyy, niin myynti, niin noita, niin minä tilaan niitä sitten. Joo, ja sitten se verkkokauppahomma, että miksi, sitä tuli pari sähköposti, että miksi minä laitan sen verkkokaupan, niin ihan sen takia, että se on teille katsojille halvempi sitä kautta tilata suoraan kuin mitä minun kautta. Minä en ymmärrä sitä hinnoitteluperiaatetta, mikä siellä oli kun minä teetätin ja tilasin kotiin ne ja postitin. Esimerkiksi se hupparikin, niin se on täällä, paljonko se oli? No sehän tekee niinku 60. 60 tekee se huppari postitettuna, niin se minä tilasin sen koe-erän, kun se yhden hupparin kokkina tilasi, että se toimi se tilaushomma varmasti, niin se oli mulle tänne
tänne Ruotsiin, niin se oli 50, mitähän se oli, 53,90, kun se maksoi se sama huppari, mitä minä tänne tilasin. Niin sehän oli mulla ja se ei pysty. Joo, ei mennä kyllä lisätä noita videoklippejä tähän, kun nauhoittaa tätä ääntä niin samaa. Niin se tosiaan se 7 euroa, 6 euroa, mitä sinne tulee se hintaero niin tänne mulle, niin no ei se nyt sillä hirveä ole, mutta onhan se kuitenkin ihan erinäköinen kun katsoo hintoja, että maksaako se 55 euroa se huppari vaan 48 euroa, niin kyllähän se näyttää jo silmissä jo paljon halvemmalta sillään. Ja se on paljon helpompi se siihen hän saapi nytten siis 30 päivän tuon takkuun, eikö sinä lukenut niissä ohjeissa tai niissä ehoissa siellä, niin. Nämähän itsellä oli sillä, ja niinhän se on monen, kaikilla varmaan muille, jotka nämähän on niinkö kannatustuotteita, eli silloinhan ei niinkö ole takkuita eikä mitään palautusoikeutta, niin tieten, jos on ihan täys, että se on reikiä täynnä se pusero, mutta jos se on niin normaali käyttökuntainen paita, niin sillä on niissä ei ole niin minulta tilattuna suoraan tai minun kautta tilattuna, niin niissä ei ollut mitään takkuuta tai en antanut niihin takkuuta. Että. Siinä vähän Instagram-story, joka syksyinen lehen kerran. Niin se on oikeastaan vaan parempi. Parempi teille tilaajille se, että tilaa suoraan sieltä, mistä minäkin tilaan sinne, niin saapi sitten kaikki mahdolliset takkuut ja edullisempi hinta tietenkin. Minä saan sitten sieltä Spreadshirt, se on se firma, niin minä saan tietenkin siitä jonkunlaisen proviikan. Provigan tulee, ei se mikä älytön ole, mutta ei se ollut älytön aikaisemminkaan. Mulla on muutamia paitoja jäi tuohon hyllyyn noita kalliimpia, vaan pitää katsoa mitä niille tekee, että laittaako yrityslahjana jonnekin. Tulikohan se nytten mulla se katastrofi tässä ette. Jos en väärin muista. Joo. Minä sanon sitä sokkahommasta tosiaan. Sehän karkasi piru tappi mulla ja lähin tuolta isolla kaasulla ajamaan, niin se tuossa, no vähän ennen tuossa, missä tuo on kipannut, varmaan tuossa kohtaa se, missä on tippunut tuo holokki. Se löysäsi tuo kärry perästä ja Aisa tökkää, niin se heittää tuommoisen voltin se kärry, se tuli kahtaan taaksepäin. Minä ajattelin, miksi se alkoi niin hiastamaan, niin se oli kuin leija tuolla perässä tuon narun varassa tuo kärry. Mulla kävi kesällä samaa homma. Ruohoa kippasin tuon niin. Ja lähdin lasettamaan uudelle keikalle sieltä. En pitkälle päässyt, varmaan vähän tuosta eteenpäin pääsin. Olisinkaan päässyt tuonne pyykitelineelle asti, mikä tuossa leikkurin eessä näkyy. Siinä menee joku se ilmeisesti, onko se joku viemärikaivanta, vaan mikä siinä on. Se siitä otti hypyn ja mulla oli melkoinen vauhti jo siinä. Piru sen nykäsi melkoisesti, kun tuo köysi selkänoja ympäri. Tippui tuo kärry perästä ja Aisa tökkäsi maahan. Niin. Se ei niinkään oikeasti pysähty kunnolla. No on se tuommoinen terävät lattaraavat tuossa. Niin. Sehän imaasee tuonne nurmikkoon melko lailla. Joo, tuo kärry on vähän siinä mielessä huono. Tai nuo renkaat. Ja kärry ei itse asiassa huono ole, mutta nuo renkaat on huono. Kun
se on kovaa muovia tuo vanne tuossa ja sitten tuo niin sanotusti kumi, tuo kumi tuossa rattaassa sitten, niin se on niin pirun, minäpä vähän taas tuon klipiin tuon. Niin se kumi siinä rattaassa on sitten, niin se on niin pieni kuvio, ja se kuvio on niin matala, niin se ei tarvitse kummonen. Niin kuin tuossa, kun enempi lehtiä on pihalla ja kesälläkin, niin vähän enempi nurmikkoa, jos on niin se ei saa niin kuin pitoa tuu. Tässä on syvemmät kumiot siinä rattaassa, niin se vähän purisi paremmin. Paremmin vaan. Ja sitten justiinsa tuolla nokaessa tuolla talon päässä, tuolla, kun se sivukaltto kohta on, niin siinä et pysty ajamaan niin kuin sitä kalttoa suoraan. Kun se kärry ei tarvitse kuin pikkusen sivuuttaan siirtyä, niin se heti toppaa ne renkaat, se ei niinkö pyöri. Siinä pitää ajaa semmoista siksakkia käydä allalla ja yllällä ja allalla ja yllällä. Silloin se kerää se kärry, kun rattat pyörii, mutta suoraan jos ajat sitä kalttoa, niin ei pyöri. No, vaan siinäpä mulla alkaa nyt taas tuo ääninauha, kun minä hoksasin sen, että se oli se mikin vastaanotin. Niin. Kuunnellaanpa tuota normiääntä. Katsotaan, niin siihen ei tullut tietenkään ääniä, kun mulla oli tuo mikin vastaanotin paikalle. Johto oli paikalla. Niin kuin perkele, mulla on vevorikin täällä päällä. On katsia nyt. Polttanut sen, mitä tarvitsee. Stop heating. Kyllähän tässä pystyy keola eessä pikkuhommaa tekemään. Ja sivullakin. Ja pystyy toisella sivulla, kun ajaa ihan tänne vaan seinän viereen. Tulee vänkärin ovesta pihalle. Pystyy toltakin puolen tekemään, mitä tarvii. Semmotti. Minäpä nyt alan kytkemään tuon. Niin, mulla loppuu virta. Nyt ei ole enää tosi 7%. Se sammuu kohta. Mä minäpä laitan tuon akun kengen. Katsotaanpa, jos se riittää vielä virtaa. Niin testataan. No niin, nytpä on laitettu akun kenkä paikalle. Alkoiko se lattaamaan? Tupakin sytyttäjä. Niin kuin ei sitä näe mitään. Peilit on Miten sä? Näpsäsen. Hengimättä puuttaa, kun se vaihe laatikon boksi. Mä muistin tästä ikkunasta. Nyt se pelä. Se ei pelannut äskettäin, kun se vaan aukesi. Se aukasi ikkunaa sen verran vaan mitä nappia painoi, mutta se Se pystyy
sillä on ohjelma, mutta näitä pitää molempia etulasin nappuloita yhtä aikaa vettää ylöspäin. Niin se silloin tuota laittaa sen, että se alkaa aukaisee kokonaan. Jännetäänpä ympäriltä. Ettei mä tämä niin vaihtaa se pakilla. Nyt varsinkin kylmät ilmat alako niin. Ei tule. Viileni ilmat, niin se pakilla rupesi vähän sillä nyki nyk-